What the? Oikein hyvää päivää katsojat, Roni tässä näin, with Miklu. Ja postinumero on numero 14. 14. Ja tervetuloa katsomaan postivideota numero 14. Meillä löytyy taas kerran hirveän määrä postia. Taas kerran on tullut lisääkin postia. Me yritetään kuitenkin ottaa aina niitä vanhimpia ensimmäisenä. Ja tää oli hieno paketti. Tää on totta kai pakko avata ensin. Tässä lukee paketti koki kovia. Se on niinku kokenut kovia ennen lähetystä jo. Tässä on 15 kiloa teippiä. Avassa vaikka kaikki noin, niin me yritetään avata tää. Täällä on ainakin mässyy ja kirje, joka on niin pikkusella fontilla, että mun ikäiset ei kyllä semmoista pysty lukemaan, että lue sä, Roni. Hehe, olipa hauska juttu. Tää on niin löysä käsikorva, että se menee kaula ympäri. Uusi näytti ihan päijyniltä. Kuka se on? Tässä on hieno piirustus kanssa. Moi Roni ja Miklu, täällä kirjoittelee 16-vuotias tyttö Kempeleestä. Voihan Kempele. Missä se on? Tampereella. No Kempele on niinku tossa noin Oulun vieressä ja Tampere on niinku sit se on, Tampere on niinku täällä näin tossa noin, että melkein osui tällä kertaa. Oon tilannut sun kanavaa jo muutaman vuoden ajan, ainakin sitten esimerkiksi Sallinen alusta ja Buin Patle Miklun kanssa. Kieltämättä oli aika hauskoja videoita. Icemail Pool. Toi pokepallo on kyllä ihan siisti. Sentään oikee Pokemon. Mä en tiedä susta, mut... Come on! Helppo! Jee, pari voitto! Ootte tosi komeita Miklun kanssa ja on se Miklu aika sepökin. Oho, mä oon komea, mut sä oot sepe. Mä en tiedä kumpi on kyllä parempi. Sisäinen pikkusalapoliisi luulee, että Miklun oikea nimi on Mike. Onko tämä totta? Oho. Mistä sä tämmösiä? Mistä löysit? Missä mitä opiskelette? Mä en opiskele tällä hetkellä mitään, mä valmistun just. Uh-huh. Ja mä opiskelen koulua. My life, it's potato. Se on hyvä koulu se. Tykkäättekö lumilautoilla vai lasketella? Lumilauta. Laskettelusukset. Mitä pitkä olette? 195 ja mikä on 185? Enhän oo. Mä oon yli pitempi kuin sä. Wow. Elintarvikealan opiskelijana olisi kiva nähdä, miten hyvin osaatte leipoa tehdä ruokaa. Voisitko tehdä leipomisvideon? Me itse asiassa tehtiin yksi ruoanlaittovideo, mutta silloin meillä ei ollut muuta kuin GoPro. Mutta varmaan lähitulevaisuudessa voidaankin ehkä tehdä jotain leipomisjuttuja. Tai ainakin mä ehkä jopa teen, en tiedä. Katsotaan, hyvä idea. Terveisin teidän suuri fani. Niin. Aika erikoinen nimi. Mulla on paras lahja. Vanhoja Pokemon-kortteja. Onyx. Mun lempi Onyx! Pokemon. Mun lempi Pokemon. Oikeesti? Ja nää on niinku legendaarisia. Tässä on Squirtle. Squirtle. Mä tykkään eniten Onyxista. Se oli aina mun lemppari. Se painaa 463 lbs. Paljon se on kilois? 220. Mäkin vein. 210 kiloa. Melkein. Niin vähän painaa Onyx. Herran jestä, se on vaikka kuin iso. Se painaa 200. No paljon sit Pikachu painaa, kun siinä yhdessä jaksossa se kuristi sitä Pikachua, eikä se ollut, se oli niinku yks sadasosa no niin. Pikachu on kunnon fäderi sit varmaan. Ai vitsi, noin kaikki menee kyllä talteen noin Pokekortit, ja mä ajattelin tehdä semmosen kansionkin, johon mä keräisin 150 Pokemon-korttia. Koska 150 näitä niitä on. 150 näitä on. Se on mun soittolista. Sitten meillä on kiitti, ei tarvinnut lisää äänijärkiä. Mä saan tän vihdoin auki, täällä löytyy jonkinnäköinen lelu. Sitten täältä löytyy... Ei vitsit. Oh my god. Money belt. Moi Roni ja Miklu, on kirjoittanut tän kirjeen jo yhdesti. No hyvä. Se oli niin sekavaa, että kirjoitin uudestaan. Mulla olisi vähän kysymyksiä. Kakkaako tai pissaanko Bruno vielä sisälle? Ei. En mä usko. Se on varmaan joku muu. Tänään oli vähän tuoreet tortut lattialla, mutta ei se ollut mitenkään. Eihän ne ole edes Runebergin päivä. Kuka antoi Puntille nimen? Meillä oli Sintti ja Puntti. Niin, se oli vähän niinku pakko. Terveisin Emppu-apina. Emppu-apina, erikoinen sukunimi. Mä luen nyt. En keksi mitään kirjoitettavaa, joten tässä on muutama kysymys. Ootko peruna? Joo. Tykkäätkö persikaalista? Joo. Ootko kala? Joo. Tässä tehtäviä. Pussaa Miklua, et pussaa Miklua. Halaa Miklua, et halaa Miklua. Hyviä tehtäviä. Lisää näitä, kiitos. Oliko pakko teipata nää? Sä oot niinku strugglannut toi yhden. Mä oon kohta saanut yhden auki, hei. Mikä tää on? Onks noi Pokemoni? Älä multa kysy. On. Ne on Pokemonei. Me voidaan varmaan pelaa tuo niinku Pokemon peli turnauksia. Mitä? Voimme pyytää mun kavereit mukaan. Ei. Okei. Tää on tämmönen selvä areena. Onko tää vaan yhdelle pelaajalle? Se on vähän sulle oppikirja näistä Pokemoneista. No joo. Ihan kun mä tämmösiä tarvitsisin. Joo, mä luen tän saman tien.
Yäk! Energiakortteja. Ei vaan. Hyvä, että laitat. Ui, täällä kimaltelee joku. Clifferly. Hillary Clinton. Ei, mikä sen nimi on? Pikachu-kortti. Paljon se 13,2 lbs. Eli 5 kiloa. 5 kiloa. No ei se niin fädäri oo. Tuli pumpi. Kiiltävä labras. Kiiltävä. Labras bro, kiiltävä Wilgul, mikä se on ihan sama, mut kiiltävä labras, kiiltävä kabutops. Sä vaan tiesit, että sulla on kavereita, jos sulla on kiiltäviä kortteja. Kabutops, niin. Kiiltävä Chumpluff. What the fuck? Charizard! Charizard. Oh my god. Vaikka onkin uusi kortti. Vitsi oikeesti, jos mulla olisi tommonen ollut pienenä. Siis, sä oot... Olisin saanut kaikki temmeet. Siis tän paketin... Lähettäjä on. Tarkana. Sano se vaan niin. Sit se on hauska. Paras. Tehe! Oh my god, siis Charizard, siis... Ei, nyt se on märkä. Joo, oikeesti, tää on ollut paras. Siinä sulle lisää papereita. Oikeesti, ei tätä onnellisuutta niinku... Sitä tulee liikaa nytte. Herra, täällä on niinku Pikachukin satelee vaan joka suunnasta. Ja tää on yhteinen, siinä lukee yhteinen. Yksi Pokemon-kortti, joka on yhteinen. Mikä se? Se kiiltää, mä näin sen. Se kiiltää. Mun pitää, että mä pystyis kattoo sitä, kun se kiiltää niin kimaltelevasti, niin pitää laittaa lasit päälle. Mikä tää on? Mä en oo koskaan nähnyt tämmöstä. Mikä tää nyt on? Se on varmaan joku... Lugia! Et sä tiedä, kuka Lugia on? Se on Lugia-kortti. En mä tiedä kukaan Lugia, mutta mä en oo koskaan nähnyt mitään tommos muodossa. Niin, tää on kyllä erikoinen kortti. En oo koskaan nähnyt kyllä täällä. Se on yksi harvinaisimmista. Suoraan Charizardin viereen. Arvo, mikä olis oikein siisti backgroundi. Pelkästään Pokemon. Ui vitsit! Se on muuten idea. Mä alan joku näistä seinistä, niin mä teen sen pelkästään Pokekorteista. Se oli mun idea sitten, jos joku kysyy. Niin, ja silleen siis tietenkin näin päin. Et niin, että näkyy. Joo. Oh my god! Oikeesti. Mä saan henki. Oh my god, tämä tuntuu niin säilyttää. Sä oot oikeesti mun umala, siis jumala. Eikö sillä ole vielä massa? No niin. No niin. Mä oon se 77-vuotias tyttö Turusta. Mun nimi on Julia. Julia, jos joskus näet mut, niin mä sanon sulle kyllä niin suuren kiitoksen kuin voi vaan sanoa. Ja sä oot aika vanha, et nähdään mahdollisimman nopeasti, että et sä kuole vanhuuteen ennen sitä. Vau. Sä et just tämmöntys sota. Toivottavasti pidät mun antamista jutuista. Do I? Kirjan lopussa kerron, mitkä sun ja mitkä on Miklun ja aina kaikki on mun. Olet yksi sinempi tubettajista ja teet todella mahtavia videoita. Pitemmitä puhetta, minulla kyllä oli vielä paris asiaa. Voitko lähettää vastauskirjassa nimmarin? No, todellakin. Lempiruokasi myös Miklulta. No, kerro, mikä on lempiruoka. Jätski. Pizza. Jätski pizza. Breaking the boundaries. Tai watermelon. Inokkiruokasi. Mä syön kaikkea. Kaiken näköinen salaatti. Wow. Saanut huonoja vaikutteita. Älkää syökö salaattia, lapset. Inokki värisi semmonen kakanruskee. Mulla on semmonen vihreä ruskee, semmonen yhdistelmä. Se on kamala, joo. Hyjättä, joo. Se on kyllä, se on paha. Inokki juomanne, Dr. Pepper, en pysty juomaan ollenkaan. Kuvelkaa toisianne kolmella sanalla. Swag. YOLO. Roni. Kuvaat sä niinku sanalla Roni mua. Aika osu. Veli. Joo. Sukulainen. Tosiaan Julia, sä oot paras. Ja taas homma etenee, 100 euroa taas vaan satelee. Mikä pokekortteja vetelee. Tää on varmaan toi hieno pokekortti. Se on kyllä itse asiassa aika kuulua. Yllättävän hyvin tarkeis kerrankin. Siis, okei, mietin kun mä pyydän tänne joku tytön tänne mun luokse ja mun koko seinä on pelkkiä pokekortteja täynnä silleen. Älä kato tuota seinää. Laita siihen joku semmonen verho ja sit sä voit avata sen ja sit siinä on sinun kunnon valot ja kaikki. Sit sä vaan avaat sen ja sit se on silleen. Anna mä näytän sulle jotain. Sit vaan kuuluu ovi. I'm not weird. It's just, I like Pokemon. 10 senttiä! Woohoo! Me oikeesti päästään kohta McDonald's. Hesburger. Meillä on menossa McDonald's, me mennään fine dining. Moi, on tyttö Helsingistä, sä oot eka tubettaja, jolle kirjoitan. Katso sun videota 247. Muistat mut Snapista, laitoin vidiin mun papukaijasta. Sori, teitä on niin monta, että mä en muista kuka se niistä on. Ei tullut Brain Blasters, se voi harmi. Okei, hyvää päivää. Ei oo tullut muuten vähän aikaa, et mun mielestä niitä pitäisi tulla kyllä vähän lisää. Ole.
hiljaa. Sain Minni Pinnin, näköjään mun sivuhiuksi. Terveisin Miisa, toinen nimi Fatima. Löytyy kaikenmaailman hauskoja piirustuksiakin. Kiitos Fatima! Mulla tuli tämmönen yksi kauneimmista teksteistä. Tää on turha, mut kattokaa fillari. Ja tää on varmaan se fillari. Tai sit se on tää. Wow. Tää on varmaan se fillari kans. Tässä on niinku enemmän tunnetta. Tässä ollaan niinku silleen niinku... Noin. No se on kans. Se on kameli. Silleen out of the bluekaan. Ai niin, ei kameli, kun sillä on vaan yks kyttärys. Racist. Tässä on Mikluten banana. Aika hyviä piirustuksia. Tässä on aika toi, aika massiivinen Roni. Täällä kirjoittelee poika Pohjanmaalta, on katsonut sun videoita ihan ekasta Minecraft Let's Playsta asti. En ole laittanut mitään ihmeellistä mukaan, ei haittaa. Tää piirustus aivan loistava. Sä oot laittanut, kuka sä oot? Poika Pohjanmaalta! Moi Roni ja Miklu, onhan jo kauan halunnut lähettää teille kirjeen. Oon katsonut Ronin kanavan kaikki videot. Kaikki! Epäilen. Tässä on kysymyksiä tehtäviä. Laulakaa pikku perunatunnari. Onko mä aloitan ja sit sä lopetit? Pikku perunat! Pikku peruna. Pitää rimmaa. Se toi oikein. Kuka on semmoista biisiä olemassa? Mistä tulee sateenkaari? Tiedä. Melkein tiedettiin. Tehkö Kylie Jenner lip challenge? Ei tehdä. Onko Roni Miklun isoveli lempihedelmä? Satsumiini. Mun lempihedelmä on tomaatti. Get rekt. Kuka nyt rektaantui? Koska monet luulee, että se on kasvis. Muuten on 12-vuotias banaani. Mun banaanit aina selvii 2 päivää ja ne on ihan mustia, niin... Okei, okay, toi meni rasisti. Piirustus on Miklu, ai se fillari. Siellä oli fillari ja kameli. Mä en tiedä kumpi niistä on minä. Viimeiseksi meiltä löytyy tämmönen erittäin kaunis paketti, jossa on 56 eri postimerkkiä. Että jännä joo, että tää on päässyt perille saakka. Oh my god. Valkosuklaat. Mä haluun niin syödä tän. Lopeta Roni. Ei. Kasvomaskia mieluummin. Kasvomaskia! Jes, kiitos. Näitä on tullut vähän aikaa. Hei Roni ja Miklu, täällä kirjoittelee 2 14-vuotiaista tyttöä Teuvalta. Missä ihme on Teuva? Sieltä, mistä Lauri Tähkä on kotoisin. Aa, sieltä joo. Ei mitään hajua, missä on Lauri Tähkä ja mistä se on kotoisin ja kuka se on. No kyllä mä tiedän, kuka se on. Aa, mietin kuin siistiä se oli samassa paikassa syntynyt kuin Lauri Tähkä. No älä vaan. Tossa talossa se asui. No ne varmaan niin yleisesti siellä Teuvalla. Ne on vaan silleen samassa paikassa, missä Lauri Tähkä. Ainoa ylpeys. No niin, nyt kaikki teuvalaiset unsubscribea. In before 0 tilaa ja... Ei, Teuva on paras, joo. Oletko katsottu sun videoita kauan ja oot meidän lempitubette? Älä nyt. Viitti! Voisitko tehdä minä Antti Tuskun kanssa? En. Mut sketsejä mä teen. Teen Miklun kanssa 7 seconds challenge. Mikä se on? Mä sanon sulle jotain 7 sekuntia aikaa vaikka hypätä katolta ja sit sä oot silleen... Ei kesti 10 sekuntia. Onks... On ne jotkut ihan hauskoja. Okei. Okay. Mut ei me olla niin hauskoja, että me voitais tehdä siitä hauskoja. No voi olla joo. Mielipide Antti Tuisku, maailman paras. Mielipide Sanni, maailman paras. Hyvää kevään jatkoa, nyt on kesä, idiotti. Oho. Tää oli varmaan joku 2014 kevät. No joo. Miklu, oot tosi söpö. Teräsin kanaper sikat. Ansu ja Pinja. Kysymyksiä Ronille. Kysy sen oikein. Mikä on pahin pelkosi? Yksinäisyys. Oho. Deep. Kuka on sun lempitubettaja, jos itseään ei saa sanoa? Miklu, YT. Kenet näistä? Kenet näistä tappaisit? Oho. Kenet naisista ja ketä suutelisit, jos on pakko valita? Maria Veronia. Miisas. Ja pappana maailman. Ja pappana maailman. Ja pappana maailman. Ja pappana maailman. Tiedätkö tänään on? Tiedän. Mitä ihme? Tappaisin varmaan... Eikä en mä voi aloittaa. No okei, mä vitin vastata. Tuo on seuraava kysymys. Ei tuu muuta kuin hirveä heitti. Tähänkin on laitettu priority. Tässä on 2 priority. Ah, siinäkin oli. Niin. Sitten on kysymyksiä Miklulle. Oletko sinkku? Joo. Tee joku hassu juttu. Mikä oli sun keskiarvo yläasteella? 9.6, 9.3, 9.4. Ah, niinku joka vuodelta vai? Niin. Anna Ronille Beach Lab. En. On ilkeet, että me maksetaan vaan jollain 5 senttiä sit johonkin fine diningiin. Nää pokekortit oli mun lemppari kyllä oikeesti. Tää on aivan sairaan siistiä. Teit sä sen seinäjutun? Mä teen sen seinäjutun. Mä en tiedä miten, mut mä teen sen. Niin mä varmaan teenkin. Mut mitä, pitäisikö siinä olla joku taulu sillä ja sit mihin mä kiinnitän ne? No pitää miettiä. Jos teillä on jotain ideat, niin laittakaa kommenteissa. Niin kuin aina, jos haluatte nähdä mun uusimmat videot, niin painakaa tuota tykkäysnäppäintä. Ei kun siis tilausnäppäintä. Ja jos haluatte nähdä Miklu-videoita, niin sen kanavalle löytyy linkki videon tiedoista. Tosta noin. Mulla ei ole deodorantti.
Me nähdään seuraavassa videossa. Se on moro.